Tervetuloa Pyhän Tuomoksen luterilaiseen seurakuntaan. Tervetuloa Paulus-seurakuntaan. Terve, olen pastori Joni Ahonen Joonan luterilaisesta seurakunnasta. Tervetuloa nettiseminaariin. Tervetuloa Studio Kryptaan. Pelkkää hulluutta on täällä tarjolla. Nime Isän ja Pojan. Silkkaa heikkoutta voimattomille luvassa. Tärkeintä on se, että hän on tullut ottamaan vastaan meidät. Pilkkaa vainoa. Tämä taivaallinen Jumalan kuva. Ikävää ainaista. Pelkkää hulluutta. Jeesuksen nimi on kaikkiin valmiina. Mutta se on ilmaista. Jeesuksen seurassa. Ei mitään puuttuvaa. Ole tarpeellisesta. Kun se on sitten se paras vaihtoehto.